Olen testannut Glutadropsia ja voin sanoa, se on tehokas apu painon pudotukseen. Mutta jo etukäteen sanon, se ei ole ihmeaine, eikä se sovi kaikille. Tässä videossa kerron kaiken, mitä olen saanut selville Glutadropsista. Toimiiko se todella, kannattaako se ostaa vuonna 2025 ja voiko siitä olla hyötyä juuri sinulle? Pysy mukana loppuun asti, sillä annan sinulle tärkeän vinkin, joka voi pelastaa sinut terveysongelmilta ja rahan haaskaukselta. Glutadrops lupaa auttaa sinua pudottamaan painoa ilman tiukkoja dieettejä tai rankkoja treenejä. Onko tämä totta? Kyllä ja ei, selitän. Glutadropsin vaikuttavat aineet tukevat kehon aineenvaihduntaa ja auttavat polttamaan rasvaa tehokkaammin. Vaikka tarkkaa ainesosaluetteloa ei ollut helposti saatavilla, vastaavissa tuotteissa käytetään usein L-karnitiinia, L-arginiinia ja luonnollisia uutteita, jotka edistävät detoksifikaatiota ja aineenvaihduntaa. Nämä aineet voivat auttaa kehoa hyödyntämään rasvavarastoja energiaksi ja vähentämään ruokahalua. Mahdollisista sivuvaikutuksista on raportoitu harvoin, ja ne ovat olleet lieviä, mikä on normaalia minkä tahansa lisäravinteen kohdalla, sillä jokaisen keho reagoi yksilöllisesti. Yleisesti ottaen Glutadrops on hyvin siedetty. Jos sinulla on vakavampia terveysongelmia, on aina suositeltavaa keskustella lääkärin kanssa ennen käyttöä. Glutadropsin merkittävä etu on sen 30-60 päivän rahat takaisin takuu. Voit kokeilla tuotetta ja jos et ole tyytyväinen, saat täyden hyvityksen. Tämä on loistava tilaisuus kokeilla sitä riskittömästi, mutta huomaa, että tämä takuu on voimassa vain, jos ostat viralliselta verkkosivustolta. Linkki löytyy tämän videon kuvauksesta. Vältä markkinapaikkoja, sillä siellä liikkuu paljon väärennöksiä. Onko Glutadrops siis sinua varten? Jos et syö liikaa, mutta sinusta tuntuu, että aineenvaihduntasi on hidastunut ja paino nousee helposti, Glutadrops voi olla hyödyllinen. Jos kuitenkin syöt epäterveellisesti, vietät päivät sohvalla ja odotat ihmettä yhdeltä kapselilta, tämä tuote ei ole sinua varten. Säästä rahasi. Kannattaako Glutadrops siis ostaa? Mielestäni kyllä. Se voi auttaa sinua pudottamaan painoa ja polttamaan rasvaa, kunhan ymmärrät, ettei se ole taikuutta. Se on tieteellisesti perusteltu aineenvaihdunnan tuki, joka tehostaa prosessia. 30-60 päivän takuulla se on kokeilemisen arvoinen. Osta vain viralliselta verkkosivustolta, jotta et vaaranna terveyttäsi ja rahojasi. Linkki on tämän videon kuvauksessa. Tämä oli tämän päivän video. Toivottavasti autoin sinua tekemään tietoisemman päätöksen. Jos sinulla on kysyttävää, jätä ne kommentteihin. Nähdään seuraavassa videossa.